No niin. Mä otan nopeutettuna. Eli mä oon Koskisen Terhi ikäihmisten palveluista, palveluvastaavana siellä, ja mun tehtäviini kuuluu muun muassa tämä kuvapuhelimen sisältö. Ja en puhu nyt mistään etäkäynneistä, enkä teknisistä ongelmista, mitä aina joskus tulee, vaan vähän, että minkälaista sisältöä me tehdään ja ketkä meillä sitä tekee. Ja millä me yritämme ilahduttaa asiakasta. Tämä linkittyy aika... Mä ensin mietin, että laitanko mä tätä yhteydenpitoa lainkaan tähän osuuteen, mutta sitten mä ajattelin, että tämä on kuitenkin aika iso semmoinen positiivinen asia asiakkaan näkökulmasta, että kuvapuhelimella saataisiin enemmän yhteyttä asiakkaan omaisiin, että kun monella on, työ on aika hektistä ja omaiset saattaa olla tai läheiset kaukana, että tämä olisi yksi vaihtoehto saada ne yhteydenpitoa enemmän. Tuossa on sitten kaikkea tietoa siitä. No sitten tämä sisältö itsessäänsä, niin tuossa on nyt se kuvapuhelin tabletti, mikä Videovisitiltä Tampereen kaupunki on ostaa. Ja tuossa on se kamera, millä tehdään kuvauksia ja kuulokkeet, mikrofoni. Ja tuossa on linkki siihen Pirkanmaan alueelliseen kulttuurihyvinvointisuunnitelmaan, mikä on sitä 100 minuuttia vauvasta vaariin, mistä Jalkasen Marjo tänään aamulla puheli. Eli tavoitteena on aktivoida ja osallistaa kotona asuvia ikäihmisiä, jotka ei pääse rientoihin tuonne kaupungille mukaan. Ja meillä pääsääntöisesti ohjelmat ja lähetykset toteuttaa lähihoitajat oman työnsä ohella. Ja siinä on se hyvä puoli, kun Jalkasen Mari aamulla puhui just näistä taiteilijoista, niin toki taiteilijat on koulutettu ottaen ikäihmiset ja se oma asiakaskuntansa huomioon, niin näillä meidän lähihoitajilla se on jo niin kuin itsessään siinä ammattitaidossa, niin ne osaa nopeastikin reagoida sitten vaihtuviin, miksikä näitä nyt sanoo, mielialoihin tai tapahtumiin, mitä siellä ihmisellä saattaa sitten tulla, että mikä on aina vähän päivän kunto. Sitten minkälaista ohjelmaa. Tässä on kuvissa meidän kotikuntoutuksen pari lähihoitajaa, jotka sitä ohjelmaa tuottaa, niin meillä on tämmöisiä vuorovaikutuksellisia erilaisia ryhmiä. Sitten jumpparyhmät, toi Pispan palvelukeskuksen tuolijumppa on semmoista fysioterapeutin pitämää, joka ihan siellä paikan päälläkin asiakkaat osallistuu, että se vaan lähetetään sitten. Ja sitten on toi lähihoitajien, nämä kotikuntoutuksen lähihoitajien, tämä vähän kevyempi jumppa. Sitten on aamun avausta ja sitten erikoisuutena on tämmöinen Koukkuniemessä on sairaalapappi, joka on innostunut tähän kuvapuheluyhteyteen niin, että hän kotihoidon asiakkaat, jos on tarvetta tämmöiselle hengelliselle keskustelulle. Sitten myös käydään eri palvelukeskuksista, niin yksityisistä kuin kaupungin palvelukeskuksista erilaista ohjelmaa lähettämässä. Vähän noi lähihoitajat aina katsoo, että mikä siellä olisi semmoista, mikä asiakkaita kiinnostaisi ja miten heidän oma muu työnsä antaa myöten, niin sitä mukaan sitten se ohjelmarunko kuukausittain rakennetaan. Amurin, toi kuva on viime kesältä Amurin museokorttelin kesätapahtumista, jota nyt sitten jatketaan tänäkin vuonna. Sitten me ollaan mukana tuossa tänään kotona digitaalisen kulttuurisen vanhustyön kehittämishankkeesta, jossa oli myös Vaasa ja Helsinki ainakin mukana. Ja tuossa on linkki siihen, jos on kiinnostunut enemmän siitä. Ja sitten meidän kuvapuhelussa yksi iso osa on myös videoilla. Ja mä nyt pistin tuohon meidän Marin kuvan tuolta meidän uurella tai kulttuurikävelysillalta. Niin Mari on se meidän videomestari. Hän on koulutukseltansa lähihoitaja, mutta on harrastanut pitkään ja osaa tämän videointihomman editoine ja leikkaa ja
tekstittää ja mitä kaikkea siihen sitten kuuluu olla mukanakin. Ja tässä on just, että omat vahvuudet käyttöön, niin Marin omat kuin kaikkien lähihoitajien vahvuudet, mutta myös sitten meillä on paljon tehty videoita, joissa asiakkaat on mukana. Ja se on monelle ollut tosi mieluisaa. Ja sitten näiden videoiden, jotka tuonne kuvapuhelimeen laitetaan, niin on etuna se, että asiakkaat voi katsoa ne silloin, kun niille sopii, eikä silloin, kun se kalenteriohjelma on. Että ne täydentää niin kuin hyvin tota. Ja tuo muutaman minuutin toi video, joka tuossa on, niin jos te laitatte sen pyöriin, niin siinä on laitettu että vähän pieni katsaus tästä. No Matti, ootko sä muistanut ottaa aamulääkkeet? Olen. Hyvältä näyttää, hyvä. Kuule, miten tämä toimii? Voitko näyttää? Kuule, se on ihan helppoa. Se on muuta kuin tästä vaan, tästä painetaan näin. Se lähtee kahdessa, kun nyt se lähtee käymään. Nyt se lähtee sitä käymään. Ja vielä avataan. Ja jäädään sinne hyvään ryhtiin ja sitten viimeisenä ennen kuin lopetetaan. Aivojumppat on tärkeetä. Eli toiseen käteen tulee kaksi sormea. Ja toisella kädellä sitten me osoitetaan sitä sormea. Jopa takarivikin kokeilee. Hyvä. Tänne tulee kaksi sormea ja täällä me osoitetaan. Vaihdetaan. Tervetuloa tähän pieneen hartaushetkeen. Markku tässä, hei. Luen pienen otteen psalmista 139. Sillä sinä olet luonut minut sisintäni myöten, sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa. Aamuisen siellä pauhaa torvipaimenen, tai koska laulain laaksossa käy ympi iltana. Jäi toiset aamulla nukkumaan, kun otin konttini naulaltaan ja kiiruhtin karjoteille. Mä kutsuin Herttaa ja Helunaa, ne seuras torveni toitantaa ja metsä soi. Kotimaani onki Suomi, Suomi harmas synnyin maa. Siellä valko-latva tuomi aholaita reunustaa. Siellä valko-latva tuomi aholaita. Kaipuu toisen lähelle. Sinisen varjon katveessa veneeni odottaa soutajaa aurinkoon. Lähti YouTube eteenpäin. Ja sitten tosta. Eli tässä oli pieni kattaus siitä
mitä meillä videoita siellä pyörii sitten jatkuvasti. Kiitos. Kiitoksia näistä kipinöistä, ja löytyykö sieltä seinältä jotain kommentteja? Onko sulla Satu jotain tiivistettävää? Joo, toi ainakin tänne on tullut kysymys, että miten hyödynnätte raja-arviointitietoa suunnitellessanne luovia hetkiä? Miten luovien hetkien vaikutus näkyy raja-arviointien tuloksista? Olisiko esittäjistä joku vastaamaan tällaiseen kysymykseen? Käytättekö hyödyksi? Pää pyörii täällä, ette ilmeisesti, vai? Niin, mä en käytä raita, en käytä sitä, mutta meidän lähihoitajat, jotka on, niin ne käyttää raita. Ja nämä ohjelmat, mitä tuohon kuvapuhelimeen tulee, niin ne tulee ihan palautteesta siitä, mitä asiakkaalta tulee kentältä ja sitä kautta, mutta Sanna varmaan osaa enemmän tuohon raihin sanoa, mutta kuvapuhelun ohjelmat ei suoraan. Niin, luova hetkien vaikutus näkyy RAI-arviointien tuloksissa siten, että kun niitä kirjataan sinne ja näin, niin se siellä IADS ja ADS varmaan voipi sitten vähän pidemmän aikakaavan mukaan näkyä, ja jos siellä on ollut sitä yksinäisyyttä, niin sen täpän voipi sieltä ottaa sitten ehkä pois, jos näin on ollakseen. Että niin se siellä raissa sitten näkyy. Hyvä. Ainakin olette huomioinut sen siellä, ja ehkä sitten voi jatkossa seurata sitä sieltä, että miten se niissä tuloksissa näkyy. Ja täällä oli jotain kysymyksiä, onko tapahtumat omakustanteisia, ja noi virkistäytymistapahtumat, ainakin tai kaikki retket, mihin me asukkaita viedään, niin ne on omakustanteisia asukkaille, mutta monesti me ollaan sitten esimerkiksi kaupungin taksikorteilla menty näihin elokuviin, niin he on elokuvan maksaneet itse, ja saattajahan aina kuuluu sitten sen asukkaan, että me ollaan totta kai vapaaehtoisesti saadaan, että ei ole pakko lähteä sinne esimerkiksi sinne elokuviin, mutta sitten ryhmäkodissa tietysti pohditaan sitä, että jos me lähdetään vaikka nyt kesällä vaikka jonnekin Hopealinnan risteilylle, niin että otetaanko me sieltä meidän virikerahasta sitten siihen se raha vai maksaako asukkaat itse, että sitä vähän täytyy aina pohtia joka kerta, mutta lähtökohtaisesti ne on omakustanteisia. Mutta kustannukset ei kaiketi ole mitään julmia, että alahan mahdollistetaan se. Joo. Joo, hei vaan, mä oon Härmälän esimies ja sen takia täältä huutelen. Niin on Sannan työkaveri. Eli ne tuokiot, mitä meillä sen projektin, Elorannan Minnan boostaaman projektin myötä ynnä muuten on asiakkaalle pidetty, niin ne on ollut yleensä hyvinkin pieniä kustannuksiltaan. Ja jos niistä on tullut jotain, esimerkiksi kun tuossa Sanna näytti, niin sen suihkuhetken, sen kauneustuokion yhteyteen, niin hoitaja oli hankkinut ruusukasvovettä ja käsirasvaa ja muuta vastaavaa ja kynsilakkapulloja, ne jäi alle kympin ne kustannukset, niin ihan kulukorvauksissa sitten palvelupäällikön luvalla ne sitten korvattiin, että riippuu siitä tuokiosta ja mitä tehdään, että jos asiakas haluaa, meillä olisi yksi asiakas esimerkiksi halunnut lähteä ampumaradalle, kun hän on harrastanut ammuntaa, niin hän olisi tietenkin kustantanut ne, että taksikortilla olisi päästy sinne, mutta se ei sitten onnistunut, kun hänellä ei ollut enää luvat kunnossa, mutta se riippuu ihan siitä, mitä asiakas haluaa, että joku kynsilakkapullo on muutaman euron, ja se on meidän palvelupäällikköystävällisesti niin kuin linjannut, että kulut jäävät pieniksi muutamaan euroon, niin ne voidaan meidän kotihoidon pussista tai virkistysrahastosta sitten kustantaa. Juuri näin, että pienelläkin saadaan aikaan ja sitten loput on harkinnan varaista. Mä luulen, että meidän täytyy mennä eteenpäin, eikö niin?